Kuulitko? Meillä on niin hauskaa. Meillä Ei tarvitse sanoakaan. Niin, välillä tulee semmosia, että just ajatteli itse samaa. Se on niin saumatonta tää meidän yhteistyö. No nyt on kaikki. Joo, sä muistit jalat. Joo, muistin. Tää on hyvä työ, kun saa olla pihalla. Pihalla saa työskennellä. Astromobilla on kyllä ihan hyvä olla. Meistä huolehittaa niin, hyvin. Kattava työterveys ja Vakuutukset. niin ja aina saa ne varusteet mitä tarvii, niin saa käydä hakemassa, että niistä ei pihistele. No kyllä mä tykkään käsitöitä tehdä. Se on ehkä se mun lempparihomma sitten vapaa-ajalla. Mihin ollaan menossa? Mennään mun joulupuotiin peremmälle. Meitä on 3 naista, jotka tässä tekee näitä tuotteita ja kaikki ollaan tehty ihan itse ja mulla on langat ja virkkuukokku aina mukana noilla työreissuilla. Siinä on hyvä tehdä, kun Jouni ajaa, niin minä istun vieressä ja kartturoin ja virkkaan.